Mutta ehkä tärkeää on se, että osaa nauttia niistä, mitä aina on. Sitten kun se tuli, niin se kuitenkin kolahti aika pahasti omalle päälle. Duutsonien ja Mielenterveyden keskusliiton Rajoilla podcast-sarja. Etsii julkisuudesta tuttujen henkilöiden kanssa rajoja, joita he ovat joskus joutuneet ylittämään ja myös oppeja siitä, miten kukin on löytänyt omat rajansa. Tervetuloa mukaan. Tämä on Rajoilla podcast. Tervetuloa Rajoilla podcastin pariin jälleen kerran. Ja meidän vieraana on lumilautailun elävä legenda, entinen rokkitähti Heikki Sorsa. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Heikki, sulla on hallussa tai oli hallussa maailman korkein hyppy, eli puhutaan maailman korkeimmasta airista. Miltä tuntuu olla maailman paras? Se oli se on aika vaikea ajatella, Silloin se vaan tuli tehty maailman korkein nairi. Ja se oli sellaisessa tilanteessa, että ei sitä niin kuin ajatellut, että yritti maailman airi tai jotain. Se vaan nyt sattui siinä päivän tulemaan. Ei sitä ajatellut ikinä jotenkin, tai siinä tilanteessa on vaikea selittää, mutta että ei siinä ajatellut, että on jotenkin maailman paras tai maailman korkein nairi missään nimessä. Että oli vaan fiiliksi siitä kilpailusta ja siitä niin kuin päivästä ylipäätänsä. Ja, ja sitten se, se, vaan niin kuin sattuu, tapahtuu. Ja ehkä kuulijoille vielä selvennyksenä, että ni, mistä se hypättiin, niin vauhti otettiin siis hyppyrimään mäestä ja sinne pohjalle oli rakettanut tällainen iso puoli ramppi, mistä sitten pääsi hyppäämään suoraan ylöspäin. Ja siitä Siksi. Heikki latas muistaakseni 9,8 metriä. 9,35 no, Laitoin näköjään vähän kyrön lisää sinne mutta, mutta, siltikin ihan siis järkyttävän kokonen ilma. Mitä tuollaisessa hetkessä, niin mitä sä mietit, vaikka sä päätit, että no mä en jarruta yhtään mitään, mutta kuinka paljon se sitten jännitti? Se ei siinä ideana vielä jännittänyt hirveästi, mutta puolessa välissä se on siis suurmäki vielä. Siis Holmenkolle, niin mäkin hyppy, mäkin kyllä hmm. katsojat, eikö kuuntelijat ehkä tietää, on joskus kuullut. Se on aika jyrkkä. Niin tota siinä vaiheessa, kun oli lähestymässä sit sitä pohjaa, siinä tulee tasasta jonkun aikaa ja sitten tulee kaari siis, mikä loppuu ja pystyy suoraan se loppu. Ja se oli 10 metriä kor korkea se quarter pipe, eli puolikaari, niin kuin sanoit. Niin siinä vaiheessa, kun mä olin tulossa ylös, siinä rupes pelottaa, koska sä et enää voi tehdä mitään. Sä et pysty enää jarruttaa tai mitään ja sit sä tiedät, että sulla on ihan hc vauhti päällä ja Mä itse asiassa, mä en muista kunnolle siitä hypystä, koska se oikeasti meni jo niin sellaiseen, selviytymismodeen. mä vaan muistan, että mä ajattelin siinä, kun mä lähdin mennä ja siinä tulee ne G-voimat, kun sä menet sitä seinää vasten, painaudut sillä vauhdilla, niin mä vaan oli, että nyt polvet, please, että, niin kuin, että pitäkää tämän kerran. Ja sit, siis se voima, mikä siihen tulee, niin se on ihan sairas. Ja sitten kun sun pitää vielä ponnistaa siitä, ja, ja kun se on 10 metriä korkea, jos se kuupee, niin ethän sä halua tulla sinne päälle. Tai vielä pahempi, jos mä olisin ponnistanut liikaa, niin mä olisin tullut sinne pohjalle. Eli 9 metriä ylöspäin ja siitä 10 metriä alaspäin, niin mä olisin tippunut melkein 20 metriä tasaiselle. Ja tästä päästään niin kuin ymmärtämään se, että jos 20 metristä tulee tasaiselle, niin siinä Joo, keho, sen... keho jää kakkoseksi aika vauhdilla. Joo, ja siis sehän oli pelkkää jäätä, että et se oli saatu tarpeeksi hyväksi kovaksi, että se pysyy kunnossa. Niin se oli siis ihan pelkkää jäätä, niin se siinä on vielä se, että niinku, et Senkään takia siihen kulmallekaan ei olisi halunnut tulla. Siinä on aika niin kuin noilla vauhdilla niin pienet niin kuin toleranssit on, että, että mitä pystyy tekemään ja mitä pitää tehdä oikein, ettei sitten käy pahasti. Mä ei. rupesin nyt jännittää, kun mä rupesin miettimään <laughs> tota jälkeenpäin. Mistä, mikä, mistä sulla tuli nyt se jännitys? sitten? Mikä, no mikä, et mikä siinä olisi tuli. voinut käydä vaikka mitä. No, mä katson nykyään jo vanhaan, niin ei ole enää nuoruuden hullu. No, no mutta tuo, tuo on se, niin kuin se yksi iso, mikä sun uralla on ollut jännittävä kohta, mutta sä oot kyllä niin kuin sun tekemisessä ja lumilautelun parissa niin rajoja rikkonut niin useammankin kerran. Miten sellaisen niin rajan rikkomisen, kun tietää, että tämä jännittää pelottaa, niin miten sä oot käsitellyt sitä jännitystä? Mä oon käsitellyt sillä, jännitys kuuluu tähän lajiin. Sen takia mä harrastan lumilautailua, koska siinä on aina se riski, että voi sattua jotain. Että kyllä mä siitä nautin myös siitä pienestä jännityksestä. Se ei saa vaan muodostua liian isoksi, että se pääsi sun pään sisään niin kuin kokonaan tai valtaa sun mielen se pelko. Pelkoa pitää olla tai jännitystä. Kyllä se on pientä pelkoa myös välillä, mutta se pitää osata muuttaa sellaiseksi positiiviseksi ja, ja sellaiseksi, että sä saat siitä voiman loppupeleissä ja se pystyt keskittyä paremmin. Elikkä vaikka kilpailuissa, että jos mua ei jännittäisi yhtään, niin sitten mulla tulee sellainen olo, että keskitynköhän mä nyt edes tarpeeksi tähän, meneekö tämä niin ihan, et, tai etteikö te mä tarpeeksi vaikeita temppuja. Koska jos mua ei jännitä yhtään, niin sitten se on ihan liian sellainen helppo, että sitten mun pitää viedä, että mun tulee se jännitys, no niin nyt on tarpeeksi vaikea temppu, tai rani tai muu. Ja jännitys ylipäätänsä, niin se on se, minkä takia, että sitten kun sä pääset siitä yli, ja saat sen tempun tehtyä, niin sit se tuo sen, niinku sen taas sen palkinnon siitä, niin se onnistuminen tunne on niin siisti, kun on sellainen tempu, mitä sinua oikeasti jännittää ja vähän pelottaakin, niin sitten kun sä saat sen tehtyä, niin se on niinku parempi melkein useasti kuin vaikka joku kisan voitto ja pelkästään se tunne. Ja se, että niinku, lähtee tekemään noita, niin se on niin mitä mä en ole tehnyt uhkarohkeasti, että kaikki on laskelmoitu, että pitää osata päässä käydä läpi noita temput ja tietää, että sä pystyt siihen ennen kuin sä niinku, mun pitää käydä se temppu päässä läpi, että jos mä en osaa tehdä sieltä kaikki, miten sun kroppa liikkuu, miten sä tuut alas, miten sä lähet, ponnistat, kaikki sitä ennen sitä temppua ennen jokainen juttu, niin jos sä et saa sitä visuaalisesti päässä tehtyä sitä temppuun, niin sitten mä uskalla yrittää sitä, koska sitähän mä olisin siinä hyppyrillä, olisin lähtisin ihan minne sattuu. Tää on itse asiassa aika mielenkiintoinen huomio, ihan myös sen takia, että meillä on historiaa. Ja se, että et, ei me olla jouduttu niistä hyppyreistä, mistä me ollaan laskettu niin kuin Jarnonkaan nuoruudessa, niin ne koot on ollut niin pieniä, että ei ole ikinä joutunut noin paljon miettimään, että mitä osa alueita siihen niin kuin kuuluu. Ja mä uskon, että se ehkä yllättääkin aika monta, monta ihmistä myös siinä, että kun lumilautailu näyttää vain niin hauskana ja siistinä tekemisenä, mutta että mitä siellä oikeasti takana on, niin se on tosi paljon työtä ja paljon niin kuin ajatustyötä ja harjoitusta. On. Mutta se, niin, kyllä, se on ihan, mä opin sen nopeasti, kun skeittausta mä rupesin ensin harrastaa ja katsoa videoita, niin sehän näyttää helpolta. Mutta sitten kun se rupeat tekemään, niin eihän se olekaan helppoa. Ja mun mielestä ihan sama lumilauta, kun se aloitti, niin ei se ollutkaan niin helppoa, miltä se näyttää. Mutta se just on sitten taas, se tuo sen lajin mukana just se, että se näyttää helpolta ja kivalta, mutta se saat tuotua sen oman tyylin siihen ja minkälainen sä haluat olla laskijana. Niin se on just se juttu ja sitten kaikki temput siihen päälle, niin ja se, niin kuin, se just, että tulee se hurja fiilis, niin no se he... on just ehkä mitä mä haen. Itelle tuli toki se, että mitä jos sitä olisikin nuorempana ajatellut vähän tuolleen pitemmälle. Että kyllä mä, mä, mä sanon siis, että kun jouppiska johonkin hyppyri on vetänyt, niin olisi ollut syytä joskus ehkä miettiä vähän pitemmälle. Käydä pääs läpi, että miten mä tästä tulkaan, mihin mä tuun alas, mitä mä teen ilmassa, että sitä ei olisi tullut pannuja ehkä niin paljon. Heikki, sä mainitsit niinku... Oman tyylin tuomisesta, ja tässä kohtaa on pakko palata vuoteen 2002 Salt Lake Cityn olympialaiset, jolloin lumilautailu alkoi nousta yleisen kansan tietoisuuteen, ja sinä olit se henkilö, kuka sen viho viimeistään nosti koko kansan tietoisuuteen, ja tämä ei tapahtunut pelkästään Suomessa, vaan myös maailmalla. Ihmiset, jotka on sitä aikakautta elänyt, muistaa edelleen, ja nostaa hattua sulle siitä, että sä laskit irokeesi päässä olympialaisissa, joka myös rikko koko mielikuvaa olympialaisista. Sä toit jotain aivan uutta, sä toit itse sitä rokkitähti rentoa asennetta. Sen jälkeen alkoi aikamoinen niin kuin mylläkkä sun ympärillä. Miten sun pää kesti sitä? Joo, se oli hassu se koko olympialaiset, eihän mä nyt sitä ajatellut, että siitä noin iso juttu olisi tullut. Että mä halusin vaan tuoda, että lumilautailu on kivaa ja, mut, ja että pitää pitää hauskaa ja nauttia siitä, mitä tekee, mutta tehdä silti täysillä. Sehän se mun pointti siinä ehkä oli eniten. Että kyllä siinä joku kuitenkin tällainen kantaan otto oli, vaikka sitä nyt ei ihan suoranaisesti edes tajunnut siinä vaiheessa, että kuinka suureksi se sitten tuli. Eikö ja, niin, että siis olit, oliko niin, että olit kuvatuin olympialaisurheilija Solvexin olympialaisissa. Kyllä kai. Et, et se, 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 niin se on niin kuin sille, että mietitään, että Jenkit, Amerikka, olympialaiset, maailman isoin urheilutapahtuma, talviurheilutapahtuma. Ja sä oot siellä se niin kuin, vois sanoa, mä oon ymmärtänyt että isoin, niin kuin stara. No ja, se, oli, ja... se oli ehkä mitä että Jenkit otti kolmosvuotiaan, seuraavan päivän New York Timesin kannessa oli mun kuva. Niin, ja se kuvastaa tätä niin kuin... Huomiota, minkä sä siitä sait. Niin se, että miten ihmeessä sä olit kaksikymppinen. Hmm. Päivää aikaisemmin niin, Miten sä niin käsittelit sen? En mä varmaan edes osannut käsitellä sitä silloin. Mä oon aina elänyt sille kuulostaa helkutin kliseiseltä, mutta päivä kerrallaan eteenpäin. Ja se oli sitä silloin, että silloin haettiin vielä sitä. Mun unelma oli aina päästä olympialaisiin, se on aina ollut. Että mä niinku haluan edustaa Suomea ja haluan olla olympialaisissa, koska lumilautailu pääsi sinne. Se on mun mielestä tosi hienoa. Sitten mä vielä sain näyttää sieltä, että se on kivaa ja tein vahingon siirroikeisin, mikä just miettinyt joskus, että oliko se fiksu, mutta oli se nyt ihan hauska juttu. Ja sen jälkeen siis se oli ihan älytöntä, koska ihan lumilautailu, tai siis kuuluisuus tai yleensä yleinen tietoisuus, niin se on tosi outo käsite ollut sitä ennen mulle, että lumilautailussahan niin kuin sisällä, jos niin kuin sama kuin skeittämisessä tai missä vaan genressä, että jos sut lumilautailun sisällä sua arvostetaan tai tiedetään, niin sehän on maailman siisteintä, niin kuin, että mullakin on idoleita tosi monta lumilautailijaa, ketä on aina katsonut ylöspäin ja niitä lumilautaleffoja ja fiilistely sitä, niin sitä jotenkin sitten, kun sä itse olit tuossa mukana ja kasvoit, en, en mä ollut vielä päässyt lumilaata leffoja kuvaamaan, mulla oli vielä paljon unelmia, enkä kokenut, että mä olisin yhtään mikä niin kuin päässyt vielä huipulle edes. Niin se jotenkin se otti, ja sitten mulla on kaverit torppiksesti, joiden kanssa aina hengannut, niin ei sitä jotenkin ottanut silleen, niin kuin ajatellut, että olisi yhtäkkiä jotenkin erilainen ihminen, tai, tai sille, että se tuli niin yllättäen, en mä osannut sitä silloin käsitellä yhtään sitä niin, että sehän tuntuu maailman odoimalta kuin Ländäs Suomeen. No kisoisi jo, mutta se oli nyt sen takia, että oli siellä olympiakisoisia oli irokeesi, mutta sitten kun tuli Suomeen, ne oli lehdistä paikalla tai kutsuttiin ka kaiken maailman radio-ohjelmiin, telkkariohjelmiin, niin kuin vieraaksi TV-ohjelmiin ja keskusteluohjelmiin ja muihin, niin oli, se oli tosi outo. Siis sehän oli, ja mä olin enemmän hämmentynyt. Ja kun mä oon aina ollut, että te, te tunnette mut jotenkin, niin aika ujokin loppupeleissä, mutta tuollaisissa asioissa niin se on, kun se on uusi ja mä en ole niin lumilautailussa, kun mä tiedän, että jonkun tempuista, että mä oon hyvä. Niin kuin sä sanoit, että niin kuin, silloin sä tunnet itse vahvaksi, mutta tuollaisessa tilanteessa niin mä oon taas ihan niin kuin, en yhtään itteni siellä, mä oon ihan joku. Pikku no siinä alkoi aikamoinen media mylläkkä sitten ja, ja sua tunnistettiin joka paikassa, mutta oliko yksi asia, tämä on niinku tällainen mun arvaus, että yksi asia, mikä myös sun pääkoppaa siinä kohtaa piti vähän kuosissa, niin oli se, että sulla oli vielä lumilautailuun niitä lisäunelmia. Eli silloin sulla oli koko aika tähtäin, että mitä sä haluat ruveta tekemään. No näin jälkeenpäin ajateltuna, niin joo varmaan. Koska <coughs> vielä olympialaista aikana, niin mä ollut kuvannut yhtään videoparttia. Se oli mun isoin unelma päästä kuva kuvaamaan videopartteja ja käymään kutsukilpailuja että olympialaiset oli iso juttu, joo, mutta se ei ollut lähelläkään sitä mun, minne mä halusin päästä lumilautailussa. että se oli vain välipysäkki ja se oli yksi niistä ensimmäisistä pysäkeistä, mitä mä halusin saavuttaa. Et sen jälkeen, niin kun, mähän lopetin paipin laskemisen olympialaisten jälkeen, niin mä en edes koskenut paippiin pariin vuoteen, koska mä halusin lumilautailussa, niin Mä rakastan sitä sen takia, koska siinä pystyy tehdä kaikki eri osa-alueita paljon, eli lila, niin kuin mitä vaan, mutta ennen olympialaisia mä laskin käytännössä pipe'ia vuoden putkeen, enkä oikein mitään muuta, niin mä olin vähän niin kuin kyllästynyt siihen. Mutta niinku suuren huomion jälkeen, sitten kun sä siirryit sinne videokuvauspuolelle, mitä sä sitten pääsitkin tekemään 15 vuotta vähän reippaa rapia päälle ammatikses, mutta tuliko sulle... Niin paineita menestymisestä? Sun naama oli sen jälkeen kaikille tuttu. Ei, ei mulle ainakaan olympialaisten jälkeen ei. Et ehkä lähemmäksi lop... Tai itse asiassa ei. Ei missään vaiheessa. Mä en ole jotenkin ikinä kokenut, että mä olisin ikin päässyt niin korkealle itse asiassa varmaan, mitä sitten loppupeleissä pääsi. Tai niin hyväksi lumilautelussa, että kyllä mä nyt osaan myötä itselleni, että mä olin yksi maailman parhaista lumilautailijoista, mutta mutta en mä sitä silloin ajatellut niin, tai edes osannut sanoa, että tai uskaltanut sanoa, että lumilautailussa on sellainen kuitenkin sellainen aika nöyrä mentaliteetti yleensä laskijoilla, tai mulla ainakin, ja sitten niin kuin, sä haluat koko ajan, niin kuin, vaikka sä olet hyvän videopartin, niin sä haluat tehdä paremman ensi Jos sä haluat Tähän hyvän tempun, niin sä haluat tehdä se vielä paremmin seuraavaksi. Tai se on vähän niin kuin sellaista. Että en mä jotenkin ikin ko kokenut, että mä olin siinä hui niin huipulla. Kyllä mä tiesin, että mä olin hyvä, mutta en mä nyt ajatellut ikinä, että me mentiin siellä, tehtiin niitä videoparteja, sitten ja sitten sä yhtäkkiä ootkin siinä mukana, niin se kaikki tulee niin siinä, ne tuli sille niin kuin niin jotenkin smoothisti sinne mukaan, että en mä edes välillä oikein tajunnut, että mä oon siellä. <laughs> Kun nä- tai silleen, että se on, se on, hankala selittää, mutta siihen niin kuin kasvaa sisään. Joo, tuo kuulostaa siis, että sä oot löytänyt kyllä jotain, mitä monet ammattiurheilijat ei löydä. Eikö niin, että olympialaisissa olit vielä kärjessä, olit niin karsin, sä voitit karsinnat, leksit olympialaiset. Ja sitten kisarannit ei ihan mennyt putkeen. Niin se, että, et tuo ja sitten sieltä niin järjetön suosio, julkisuus, mutta silti jotenkin sun fokus on ollut siinä, että sä oot uskaltanut elää sitä ja olla ottamatta tiettyä niinku stressejä ja mennä eteenpäin. Et siis jotakin tuossa on niinku mun mielestä jotakin, mä en tiedä mikä se on, mitä sä oot niinku hoksannut, mutta jotakin tosi kaunista tuossa mun mielestä on, että sä oot pystynyt tuollaisella niinku asenteella olla, olla, matkassa. Mä oon joskus miettinyt, mä, oon, mä oon se sama Heikki Torpparin mäestä, pikku Heikki, niin kuin monet kutsumaan koulussakin. Hyppäsitkö sä vaan bussin kyytiin ja sitten sä katsoit, mihinkä se meni? En, en ihan. että kyllähän mä itse siinä jouduin tehdä paljon duunia ja tällaista ja itse tehdä ne temput ja muut. Mutta siis, että kaikkihan samoja tyyppejä, en siitä mihinkään muutu. Et, ehkä tärkeintä oli oikeasti siis kaverit. Kaverit pysyy samoina ja, ja, tota, siis, ja itse. Siis silleen, niin kuin, että, tai mulle se on jotenkin niin auto ajatella, että, tai siis... Mutta tiedätkö <tä, Heikki, kun... Tämä on vaan oma itteni. Kun siinä on se joku taika, että sä oot pysynyt omana itsenäsi, koska pitää ehkä hahmottaa se, että parikymppisenä kun nousee tuollaiseen suosioon ja lumilautailu siinä kohtaa tuli niin myös mediaseksikkääksi, että menit sä mikä päin tahansa maailmaan niin sut tunnistettiin ja, ja Lumilautailet oli sen ajan rokkitähtiä. Ja, mm. ja oli faneja ympäri maailmalla ja on ollut juhlia ja, ja, ja on ollut niin kuin kovaa meininkiä, niin ei se ihan itsestäänselvyys ole, että pään osaa pitää siinä kunnossa. No en mä tiedä, Mikä se on sitä se taika? Tehty, on, mutta on, siis Onko niin se niin Onko missä vaiheessa nousi, Nousiksi jossakin vaiheessa? Tota, en mä tiedä niin. nousiksi, mutta kyllä me nyt käytin tyymästi esimerkiksi rahaa. Et, et, tota, tai muuta, mutta en mä, en mä osaa sanoa. Mun mielestä jonkun muun pitää sanoa En mä osaa itse ainakaan sanoa, että nousko mulla päähän vai ei. Millä lailla käytit tyhmästi rahaa? No en mä tyhmästi oikein käyttänyt rahaa, mutta mulla on aina sellainen mentaliteetti, että jos mulla on rahaa, niin mun kavereillakin on rahaa. Ja, ja siis sillä niin että no nuorena jos saa sitten yhtäkkiä hieman kuin normaali, normaali lukiolainen vaikka rahaa, niin kyllä sitä tykkää sitten vähän törsätäkin johonkin hyviin juttuihin. Oliko se kutsukilpailu? Ei, ei jäänyt. Ja oliko se niin kuitenkin, oliko se niin joku kymmenistuhansissa palkintorahat kuitenkin? Joo. Niin, että yhtäkkiä sellaisia alkaa tulla. Hmm. Niin. Kyllä se tuntuu oudolta näin jälkeenpäin, että Japanissa voitti hyppykilpailu Nissan X-Trailin Tokion keskustassa baseballstadionilla ja sitten matkusta tämän näköisenä takaisin repus. 30 000 Japanin jeneinä, tiedätkö se seteleinä, sellaisiin niin laitat sen vaan sinne ylös, sinne ja rupeat nukkua siinä, niin et, sille, ei sitä, silloin ei tajunnut jotenkin. Siis mä en, siinä jotenkin oli vaan niin mukana, että ei sitä niin ymmärtänyt sitä koko asiaa, niin kuin, että miten niin kuin etuoikeutettu kuitenkin loppupeleissä oli. Mutta siis kyllä siellä iso duuni on tehnyt. Siis hämmentävää se, että kuinka moni ei ole tiennyt, että siellä vaan niin kuin Isoja rahoja kuljeteltu. No ne on, ne on myös sitä ajankuvaa, se on nykyään varmasti täysin erilaista, mutta no, hei, olisiko sille, että et, et, ne on sitten poltellut taskussa sopivasti, niin ei ole tarvinnut miettiä sitten, että et ne enää liian kauan kulkee siellä mukana. Et on pidetty hauskaa sitten. Niin, elettyä elämää. Mutta Japanista päästään hyvällä hypyllä siihen, että et sun ammattiin on kuulunut reissata ympäri maapalloa, paljon matkustuspäiviä minkälaiset suhteet sulla pysy, tai minkälaiset, minkälaisia vaikutuksia sillä oli sun, sun, ihmissuhteisiin läheisten ihmisten kanssa, kun sä reissasit ympäri ämpäri? Onhan siinä tosi isot. Et siinä, siinä, just merkkaa ainakin se, että lapsuuden ystävät, että ne pysyy ympärillä, että ei haitannut, vaikka mä olin kahdeksan kuukautta viiva kymmenen kuukautta pois, ja sitten kun soitti, niin lähdettiin tasan samasta kohtaa, mistä ennenkin tai mutsi, siis perhesuhteet mm. väheni tosi paljon, että en mun siskojen hirveästi ollut edes tekemisissä. Mutsin kanssa saattoi olla silleen, että mä soitin sille, niin se oli, että no, mikäs paikkaa hajalla tai mitä se on ongelmia. kyllä se tiesi aina, että silloin ei ollut vielä niin sosiaalista mediaa samalla lailla esimerkiksi tai kännykät ei ollut samalla että sä pystyt oikeasti soittamaan videopuheluita tai ylipäätänsä puheluita. Et meillä oli niin jenkkiliittymät, liittymät, koska Suomen liittymällä kun jenkistä soittanut, niin kuin mä joskus soittelin aina torppisfrendeillä aina sitten, kun oli humalapäissään kisojen jälkeen jossain juhlimassa, niin mä aina soitin torppikselle jengille, jengille, ja ne aina kuunteli sieltä, niin kuin mä Australiasta, niin puhelinlaskut oli myös sen mukaisia aina. Et kyllä niin niihin pidettiin yhteyttä, mutta mut kyllä kärsi seurustelusuhteet kärsi, Ihan varmasti, koska kyllä se sitten, mä oon aina yrittänyt olla siinä mukana, että siinä oli, se oli just niin kuin lähellä, että kärsiikö mun lumilauteluura vai se suhde, että sit siinä osas kuitenkin silleen, että oli kummaskin jonkun aikaa, ja sitten onneksi lumilautelu ei kosahtanut, tai no en mä nyt sano, että en mä nyt halunnut, että ne suhteetkaan kosahtaa, mutta siis silleen, että kyllä siinä sitten välillä kävi niin, että se suhde sitten vaan kosahti myös sen takia, että se on oikeasti siinä vaiheessa tuolla maailmalla joutui pyöriin niin paljon, että ei se ole ihan järjetöntä, että paljon mä oikeasti reissussa. Että oikeasti asu siitä lautapäkistä suurimman osan. mä olin ehkä yhdeksän kuukautta reissussa ja kolme kuukautta himossa. asiat on tällä hetkellä hyvin, mutta tuntuu siltä, että, että, sen sun intohimon takia joutui uhraamaan sit? Totta kai. Mutta siis se antaa, mutta se ottaa. Niin, niin kaikki asiat tulee. Mä oon vähän tällainen hippi itse asiassa. Mä oon nykypäivän. Siis en, mun ajatukset niin on alkanut tajua, että ne menee just tolle, että mä aina sille, että kaikki järjestyy ja, ja tota, joku joskus tuntuu pahemmalta, joskus on pahempi kausi ja joskus sitten menee vähän paremmin ja, ja tota, okei, okay, toi nyt menee pois, ottaa pois, mutta sitten taas saa jotain tilalle. Ja, mutta ehkä tärkeää on se, että osaa nauttia niistä, mitä aina on varsinkin nyt niin kuin jälkeenpäin, niin kuin uran jälkeen. Et siinä oli aluksi, siinä totta kai masentui hetkeksi ehkä, kun ura loppu, koska se oli niin sellaista, että ei osaa nuodottaa tai osa odottaa, mutta sitten kun se tuli, niin se kuitenkin kolahti aika pahasti omalle päälle. Niin, uran loppuminen, koska siinä vaiheessa laskit Burtonilla, joka on yksi maailman isoimmista yhtiöistä ja se oli sun pitkäaikainen haave päästä sinne. Sä laskit monta vuotta ja sitä aika yllättäen tulikin puhelinsoitto, että sun sopimus ei jatkukaan. Joo, se oli yksi ekoist kolahduksista 2010. Tota, joo, se taisi olla silloin, niin keväällä. Sopimuksen piti jatkuu, mutta se oli, mut sitten jälkeenpäin ei se haittaa, koska, tai ei se silloinkaan haitannut, mutta tuli vaan ehkä vähän yllätyksenä, mutta siis tota, Jake Burtonin perustaja siirtyi silloin hetkeksi sivuun, ja sinne tuli vaan niinku bisnesmiehiä katsomaan, niin sieltähän puolet tiimistä potkittiin pois, jotka periaatteessa kuvasivat vaan leffoja, eikä enää pärjännyt välttämättä kutsukilpailuista tai niin paljon, niin se vaan vaihettiin se tiimi, tehtiin facelifti. Oliko se oliko se mitään sellaista, oliko sulla sellainen jätiä fiilis, että tämä diili tulee jatkumaan, oliko se kuinka iso yllätys, että yhtäkkiä sen sitten Oli se iso yllätys, siis X Games viel vielä silloin tammikuussa, kun ne on, niin siellä vielä, että joutuu antaa ehkä pienen palkan alennuksen, mutta tai ettei ainakaan nostaa palkkaa, mutta että niin että et di diili jatkuu. Niin sen takia pari kuukautta myöhemmin sitten tuli soitto ja maili perään, niin tuli se tosi yllätyksi. Ja. Oliko se sitten, joka sanoi, että, että, että niin kuin jonkin verran masentui, niin oliks, johtiko tuo siihen vai tuli ei, se myöhemmin? Ei, myöhemmin vasta? Se tuli vasta sit myöhemmin, sitten vasta kun alkoi oikeasti loppuura. Niin sitten kun just kaikki, että mitä mä teen uran jälkeen, mm. koska voin sanoa, että en, en mä tajunnut laittaa rahaa säästöön tai, mm. tai laitoinkin, mutta mutta öö, niin kuin tarkoitin niin kuin eläkkeelle, esimerkiksi eläke ei ole hirveän suuri tällä hetkellä, jos niin kuin kaikki työt loppuisi. Mutta se on elänyt aina hetkessä ja mä niin kuin uskon, että se on myös vaikuttanut tuossa ajassa siihen ehkä rahankäyttöön, että ei ole mietitty. Ei ollut huolta huomisesta, on menty just siinä hetkessä mm. ja muuta, mutta ura loppu se, vaikka se iso diili Burtonilta loppui, niin se ei loppunut koko ura seinäänsä pystyit jatkaan sen jälkeen vähän pienemmillä sopimuksilla, mutta kuitenkin niin, että lumilautailu jatkuu. Missä kohtaa sä tiesit, että nyt tämä loppuu kokonaan? Kyllä mä tiesin sen jo, kun me lopetettiin Cooking with Gas ja sitten Eero, Eero kutsukuvaa Eeron Enderileffaa. Eli Eero Etelä, etelä. Eero. Joo. Niin siinä mä jo itse tiesin, että en mä enää sen jälkeen niin aio itse uraa niin edes jatkaa, Et mä niinku itse jotenkin olin vaan siinä sitten tehnyt itselläni päätöksen, että en mä enää sitten, että mä lopetan siihen samalla. Miten tuossa sitten, kun sä puhuit sitä, että, että, tuli se tietty masennus, niin miten sieltä pääsi Heikki ylös? Mitä siinä tapahtui? Menin Japaniin laskea puuteri teidän kaa, ja sitten <laughs> vähän juteltiin ja <laughs> päästiin siitä ylös. Ei, ei, kaverit siis juttelee kavereiden kanssa oikeasti. ja, ja tota, Käsittelee se itse. Kaikkihan niin loppupeleissä, että sä pääset jollekin vaikka puhumaan ääneen ja käsittelee se omassa päässä, niin se on aika iso homma ja ihmiset pelkää sitä aika paljon. Niin se on mun mielestä tosi tärkeää, että se niin kuin, että niin kuin meidänkin taksissa juteltu, jutellut keskustelut Tokiossa, niin mä muistan ne vieläkin niin kuin tosi selvästi, että ne on niin kuin kaikki on tär tosi tärkeitä, niin kuin ihan pienetkin asiat ja sanat, ja että voi vain jollekin sanoa jotain. Ja sillä, mä luulen, että sillä vaan. Ja sitten, että, niin että hyväksy vaan sen, että, se, niin kuin, että nyt se ura on loppu. Että se on kuitenkin, että mä 13-vuotiaan aloitin, mä olin jo 15-vuotiaan kisoissa. Lukion mä kävin silleen, että mä olin jo aina kevät pois. Mä olin niin kuin syksyn vaan periaatteessa koulussa ja sitten tuli aina takaisin, että oli suunnilleen, lenge, että jee, kesäloma alkaa. Mm. <laughs> mä olin, niin alkaakin ja sain se jotenkin kuitenkin hoidettu. Ja sitten Eli ajattelee sitä niin kuin lumilautailua, niin sähän kasvoit niin kuin siihen sisään niin kuin ihan täysin. Niin kuin siihen maailmaan ja siihen, niin kuin, että ei, ei, mulla ollut koti. Et mä olin joka paikassa. Mä olin kaverin lattialla, asuin terveisiä Kristianille Kalifornia, niin neljä vuotta sen joka kesä niin olohuoneen lattialla, vaan että mä pääsin surffaan sitten mä olin jossain tiedätkö, muualla ja siihen oli siis mahdollisuudet silloin ja sen pitää olla kiitollinen näin jälkeenpäin ja sitten tajus noi kaikki, mutta ei vaan silloin tajunnut, että, niinku, et oli niin kasvanut siihen, että, niinku, et se, että sä tuut normaaliin elämään ja sun pitää taas, niinku, nyt sun pitää löytää ne oikeat työt, oikeat työt ja kaikki nämä, niin se tulee nyt, mutta kun sä, että ethän sä haluisi, että se tulee, mutta se tulee väkisin jossain vaiheessa ja sitten kun se oikeasti tuleekin, niin sit kun sä et olekaan varma, että mitä sä teet, ja tuut se pärjäämään, koska sä tiedät, että sä oot siinä ollut hyvä, mutta sit sun pitäisi yhtäkkiä olla jossain toisessa elämässä ihan sikahyvä hyvä kanssa, niin, no. niin se on ihan sika vaikea. Niin se aika monen epävarmuus siinä. Niin, juuri näin. Kauanko siihen meni aikaa, tai osaako sä sanoa, että sä olit käsitellyt sen itses kanssa, että sä hyväksyit sen kaiken maailmalla reissaamisen ja, ja sen monen vuoden eletyn unelman, loppumisen, että sä pystyt hyväksymään sen ja sitten kattoon, että nyt tavallaan erilaiset hanskat käteen ja tässä on ruvettava katsoa hommia. Mä, oon mä sen aina hyväksynyt heti. Eli mikä on eilen tapahtunut, niin se on jo tapahtunut ja siitä pitää nauttia, mitä sä oot tehnyt. Et mä en oikein vaikka elämässä tehnyt virheitäkin, niin mä en niinku kadun niitä, koska ne taas myös kasvattaa. Ja kaikesta pitää nauttia ja ottaa ne, niin kuin, eikä ikinä pidä ottaa, että kaikki mitä saa ja tapahtuu ja näin, niin sehän pitää ottaa sille niin kuin lahjana itselleen, että voi vitsi miten siistiä. Kaikki nuo kokemukset, siis niin ne ajan maailmaa älyttömimpiä. Siis niin kuin, että on, olla juteltu ja naurettu ja itketty ja kaikkea. Että niitä löytyy paljon. Se oli vaan just se, niin kuin Jarno sanoi se hyvin, että, että mä olin vaan ihan helkutin epävarma. Se, että niin kuin se oli se, mikä siinä pelotti. Se niin kuin astuminen kuitenkin ei ole enää 16 koulun päättänyt just, jolloin sulla on vielä aikaa miettiä, että mitä sä haluat elämältä, vaan oli jo oikeasti yli 30 reilusti. Niin kyllähän se epävarmaa jännittää, mitä mä nyt teen, niin se, se oli pelottava Miten sä selätit Se pelotti. Sen pelotti. <laughs> en mä tii, se vaan... Oliko se jotenkin steppejä? Niin se joku, mikä se oli eka duuni oli sen jälkeen, niin joka ei ollut lumilla oli duuni? Mikä, oliko se niin joku sille, jonka sä hyppäsit? Mä olin Helsingin limalla kuljettajana. Taksia siis tavallaan. Joo. Vau. Wow. Tuo on kova juttu. Siis tuo on ihan mieletön juttu. Et, jos miettii sitä, ainakin siis niin isot respektit tosta, koska siis jos miettii sitä, että et missä sä oot, minkälaisen starana, että sä oot valmis ajan ja Sehän on siis ihailtavaa. Siis, Totta kai mutta se miten, miten sä, miten sä, ja on kiva, mä tykkään autoa. Mut, mutta mut, mut mä sanon, että ei kovin monella ei ole, niin kuin, joka tollaisia asioita on päässyt kokemaan, mitä sä oot päässyt kokemaan, niin et pysty olemaan se, että hei, tämä on duuni, nyt mä teen tätä. Niin, oliko se, mit, miten sä pystyt siihen? En, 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 en mä koe sitä jotenkin eri, ihmeellisenä. Että sitten kun niin sitten pitää tehdä muita dunneja. Sitten mä olin freelancerina siis, eli siis just niitä taksihommia. Sitten mä olin Fibagolla performance coach. Eli Ei ole personal trainer, mutta sen tyyppistä kyllä. Sitten, mitäs muuta? Niin ja sitten noita leirejä, no niitähän me vieläkin, noita japanisleirejä ja... Ja ja kaikkea pientä tuollaista. Mutta sitten sit mä joskus IFK on, IFK on tota pelissä, niin yhdelle ystävälle sanoin, että vitsi, että ei jaksa tätä freelancerin hommaa, että, niin kuin, että ei ikin tiedä. Että se vielä oli, kun mulla oli oikeasti ihan hyvät sponsorit, niin sä tiesit, että kyllä ne rahat sieltä aina tulee ja on myös hirveästi niitä pienempiä sponsorit sen jälkeen, mistä mä en niitä rahoja ole vieläkään nähnyt, mutta, mm. <laughs> mutta siis, että freelancerilla on kuitenkin vähän epävarmaa, eikö niin? On. Ja sitten tota, on kuitenkin kaksi lasta ja haluaisin ehkä sellaisen rytmiin. Mulla ei ole ikinä ollut rytmiä mun elämässäni loppupeleissä, koska siis kouluunsa menin menit, silloin oli rytmi. Sen jälkeen, kun mä rupesin täljen, niin siis se oli ihan erilaista ja siinä oli jo rytmi, mutta se ei ollut sellainen normaali rytmi, mitä jengi kutsuu sanalla oravan pyörää. <laughs> niin mä halusin oravan pyörää. Niin mä sanoin kaverille, että vitsi, että mä haluaisin oikeasti niinku normi duuni, että vitsi se olisi siistiä, että olisi maanantaisperjantaihin töitä ja viikonloput vapaat. Niin sitten tota, sit siinä meni pari-kolme kuukautta ja sitten mä menin yhteen työhaastatteluun ja sitten mä sain duuni. Miltä se on tuntunut nyt tehdä sitten niin Aam... sanotusti perinteistä kahdeksasta neljään työtä? No siis sehän on ihan mielettömän siistiä. Että tota, eihän mä tien, suunnilleen tiennyt, että, mä liian, että ai palkka tulee oikeasti tuona päivänä ja mitkä kilometrikorvaukset, ai puhelinlasku maksetaan, ai Ai tota, vakuutuksen siis mitä helkuttiin? Tähän aina niin, palkallinen kesäloma. <laughs> siis se on siisteintä. Ja siis on rytmi. Rytmi ja normiarki, niin mun mielestä on kiva. Aika hieno tällainen kontrasti, että monet ihmiset, jotka elää tota, mitä sä hehkutat nyt, joka on niin kuin ihan mahtavaa, haaveilee siitä, mitä saat, mitä sulla on ollut jossakin vaiheessa. Mä veikkaan, että moni niistä ihmisistä, se on hienoa, mutta siihen pitää olla jonkunlainen mentaliteetti, että se ei sovi kyllä kaikille. Että et se on yllättävän äh, tota, rankkaa fyysisesti no varsinkin ja varsinkin niin. Niin kuin, täällä päin sisällä. Niin henkinen rankkuus siitä, että sulla ei ole, mentaalisesti ei ole koti, ei ole sitä omaa paikkaa, joten saa Niin, niin kun... ja sitten pelkästään lumilautailussa se, mm. että kaikki se, että sun pitää kuitenkin se leffapätkä saada ja sun pitää itse tehdä ne kaikki ja sit sun pitää kaikki moottorikelkat ja kelkat ja kaikki ostaa itse ja Tiedätkö, siis kaikki vaan siihen päälle ja sit just että ei ole, himaa ja milloin näkee seuraavan kerran mutsi ja faija ja systerit ja kaverit ja kaikki sen siis kuitenkin kyllä siinä oli sellaiset, että, niin paljon periaatteessa niin monesta asiasta silleen että saisit taas siitä, mutta se oli se, että en ottaisi päivääkään pois mun elämästäni. Et. Ja toi on upea nähdä, että on se kiitollisuus siitä, mitä on saanut tehdä, koska se on myös harvinaista. No moni on yrit... aikuistunut, että ei sitä ole osannut kiittää ehkä. Se See, ei jossain vaiheessa, mutta, se on, mutta nyt tajuu. Niin. Ja se tarkoittaa sitä, että jotain niin oikeaa on tapahtunut, että niitä osaa katsoa niin kuin kiitollisena taaksepäin, että on päässyt kokea jotain sellaista, mitä moni haluaa kokea. Mutta Heikki, mistä sä tänä päivänä, saat kiksejä. Miten sä nyt haastat itseesi ja rikot omia rajoja vai onko siihen enää tarvetta? On. Mä haluan sitä koko ajan. Siinä meni pitkään itse asiassa. Mulla on tähän täysin vastaus. M mä tykkään golfista sikana, öö, skeittaamisesta niin kuin pienenäkin. Mutta lumilautailusta mulla on aina tullut ne HC-kiksit, niin, koska sitä en mä ja näin. Mutta nyt Mä löysin yhden urheilulajin, mistä mä saan, on ratsastus. Wow. Ensimmäistä kertaa, mä sanoin Eero että puhuttiin puhelimessa ja mä tajusin tämän, että mä aloitin ratsastaa, niin mä oon ensimmäisen kerran saanut samanlaisia kiksejä kuin lumilautailusta. Ja se on maailman siisteintä, että oikeasti löytänyt sellaisen jotenkin ihan uuden jutun ja uusi maailma, mihin päästä sisään tai yrittää päästä sisään. En tarkoita, että meidän johonkin kisoin tai mitään välttämättä, mutta siis silleen vaan no, toi pelkästään ratsastus. <laughs> <laughs> välttämättä. Never say never, sen vaan oppinut. Onko tuossa jotakin samaa? Niin mielestä makea sun story se, itelle kuuluu siellä se, että osa sun niin kuin, myös, että pääkoppa on pysynyt kasassa on se, että sä et no hylänny no kellä meistä Ulla, hei, hei, mä en mä usko, että on ihmistä, jolla koko niin kuin, sillee, kaikillahan meillä on niin kuin, haasteita, että se, se on niin kuin, ei ole, en mä usko, että on ihmistä, joka on vaan häpi, häpi koko ajan en tiedä, en ole tavannut vielä sieltä ainakaan mutta siis se, että, että sä oot makeesti mun mielestä niin kuin, sun storys kuuluu se, että sä oot pitänyt sitä lumilautailua siellä mukana mm. et, et sä, niin kuin, kun ammattijurheilijathan monesti niillä menee niin, kuin, niin pakka sekaisin tai sitten ne hylkää sen kokonaan. Että sä oot saanut pidettyä sitä ja, ja tosiaan me ollaan oltu putskuun laskeis, laskeis Japanissa. Mutta onko tuossa niinku ratsastuksessa, onko siinä jotain sellaista samaa, mikä se fiilis siellä on kuin niinku, lumilautailussa, mihin sä pääset sitten, että mikä sitten kolahtaa just tietyllä lailla? Tai... No kyllä pakko myöntää, että kyllä sekin kolahti, kun oli pari kertaa käynyt vasta ratsastaa, niin sitten niinku joku sanoi, että okei, okay, että toihän mennään ihan hyvin. <laughs> että tuli se, tiedätkö, se, että rupesi luottaa itse. Sitten sen jälkeen mulle tuli luotto siihen touhuun, että silleen, et okei, että en mä ihan niin kuin sellainen maailmanhuonoinen. Vaikka se oli ihan täysin uusi juttu mulle. Sehän on niinku ihan erilainen niinku pelkästään se, että mä istun siinä satulassa. Ja että siinä on jalustimet. Eihän mä niillä osaa vieläkään kunnolla istua siihen hevosen sellaisessa, kun mä ratsastan. Mutta vaan pelkästään se, että se niin kuin Mä pelkäsin hevosia ennen. Että nyt mä oon oppinut arvostaa ja saanut niihin sen yhteyden, niin se on niinku maailman siistentä. Ja, se, niinku, ja sitten että ne tollaiset eläimet niinku tottelee sua, niinku, mitä sä haluat, että ne tekee. Ja siitä, että niinku huomaa, että ne myös nauttii siitä, että se ei ole mitään sellaista, että mä määrään niitä tai pakotan niitä, vaan toi on niinku sellainen... Yhte me tehdään yhdessä, ratsastetaan, eikö niin? Että se hevonen voisi viedä mua ihan täysin. että sehän on niin iso hevon eläin, että sehän voisi, lähteä lähteä ihan mihin vaan, mutta meillä on sellainen yhteinen connection. Ja onko se on joku luottamus siihen, siis sä luotat täysin itseäsi siinä hommassa? Joo, itteeni ja siihen hevoseen. Mm. Sun pitää luottaa ja se hevonen aistii, että sä luotat siihen ja että sua ei pelota. Eläimet haistii niin tosi paljon. Onko niin se niin ehkä käynyt niin, että se sellainen reppureissaajan elämä, kaikki ne upeat Kokemukset, mitä sä oot saanut, hmm. niin ne on, niitä katsotaan nyt kiitollisena taaksepäin. Ja nyt nautitaan siitä, että on jotain säännöllistä, jotain rytmiä. Ja sitten on tullut uusi laji, missä sä pääset haastaa ja kehittää itseäsi. Sanotaan näin, että joo. Mutta aina jos tulee mahdollisuus, niin kyllä mä nyt myös haluan niin kokemuksiin. Sen mä oon huomannut, että eri kolkkiin maailmaa, että just Japaniin niin kuin tutustuminen tai niin kuin kaikkea, missä on mm. päässyt matkustaa, niin nehän on maailman siisteimpiä kokemuksia, vaikka toikin on maailman kliseisiä juttu, että matkusta kokemuksia, mutta niin se on. Ja saat uusia ystäviä ja kaikkea, niin ei aina, aina haasteet, niin on mun mielestä, niin kuin se on jotenkin sellainen, mikä pitää sut nuorena, pitää sun mielen virkeänä ja näin, mutta sitten taas toisaalta kyllä olet oikeassa myös tässä, että mä rakastan paljon enemmän niin kuin Luontoa ja paikallaan pysymistä, että ei tarvi enää, en haluaisi olla enää niin kuin yhdeksää kuukautta, mutta se on totta kai kun on lapset ja näin, niin sekin mm -hmm. vaikuttaa siihen. Mutta ilmankin varmaan lapsia, niin ei ole enää sellainen hi hinku, <laughs> niin kuin ennen oli. Tai se siihen kasvo siihen sisään, että, niin kuin, että sä olit valmiin jo lähteä ja sitten jos sä et lähtenytkään kahden kuukauden jälkeen, niin olit silleen, että no miksi mä oon tässä, et, miksi mun pitäisi olla jo tuolla. Niin se on, niin kuin se, on jäänyt pois Sulla on niin rauha sielussa. No en mä sitä tiedä, mutta, mutta sinne päin, joo. No ainakin se on rauhoittumassa. Pakko sanoa tähän ehkä loppuun sille, että kaikkien niiden keskusteluiden jälkeen, mitä me ollaan Heikki vuosia aikana päästy käymään yhdessä ja tämänkertainen keskustelu erityisesti, niin sus on jotain sellaista, hämmentävää taikaa ja ominaisuutta, mitä sä et ehkä itsekään vielä tiedä, mikä se siellä pään sisässä on. Mutta niin kuin Jarno sanoi tuossa alussa, niin koko tämä story, että sieltä rokkitähdestä maailman yksi tunnetuimpia henkilöitä omassa lajissa ja tekemisessä. Ja sitten päästään siihen, että ollaan kliseisessä kahdeksasta neljään duunissa ja susta huokuu sellainen niin kuin hyvyys, rauhallisuus, lämpö ja ilo siitä, mitä sä teet. Niin, se on mun mielestä ihan, ihan, ihan on niitä sanoja. Ja siinä on joku sellainen niin kuin, mun mielestä, siis on esittävissä kanssa että, et, et se, että se, ei niinku, vaikka sä leikittelit sillä, että et noussut tai meni lujaa, mutta siis sillä, että, että se ei missään vaiheessa niinku, sitä sun menestyksestä tai urasta ei tullut, se, se ei määritellyt sua. Että se ei ole se, että mm -hmm. et, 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 niin kun, et minä riitän, kun jos minä olen tuolla maailman huipulla. Et se on jotenkin sen enemmän, että sä oot niin kuin lumilautailija. No nyt myös ratsastaja, mutta siis silleen, että se on mm -hmm. niin, kuin, että ei, ei, niin kuin, koska sehän on niin silloin, kun ihminen haluaa, että jos se määrittelee, että hän on tyytyväinen itseensä vasta, kun hän on jossakin tuolla huipulla. Niin sehän on niin kuin aika epätervettä mielelle monesti sellainen näyttely. Te resonoiko tämä mitenkään? Se mm. En mä vaan osannut ajatella noin. Mä oon sen verran varmaan yksinkertainen, että mä vaan mennyt aina siinä eteenpäin, missä on. Ja mä oon taas, te, kiitos sanoista, koska mä oon taas aina kaikille sanonut, että mun mielestä te, te kaksi taas suotte sellaisia hyvän mieleen ihmisiä. Mulle tulee aina tosi lämmin ja otettu fiilis aina, kun teidän kanssa. Ja kiitos siitä, no. että olette ystäviä. Kiitos. Kiitos teille kuuntelijat. Mä toivon, että te olette päässyt mielenkiintoiselle matkalle, joka on herättänyt teissä ajatuksia ja pohdintoja. Jotain. Ja mä huomaan myös se, että jos me ei tätä lopeteta, niin me jatketaan täällä koko, koko ilta vielä useita monia tunteja, joten tähän mä sanon vaan mystisen ihana Heikki Sorsa, iso lämmin kiitos, että sä tulit meidän vieraksi. Kiitos oikein paljon, tai totta, tätä pystyisi jatkaa. Me jatketaan. Kiitos paljon. Get back.